No mä halusin ehdottomasti Herean tekemään tätä, koska mulla on todellakin kokemusta aikaisemmasta, että me ollaan tehty yhteistyötä. Ja erityisesti Elinan kanssa ollaan tehty tätä brändistrategiaa. Ja mä halusin, että meillä on kumppani, joka ymmärtää meitä ja myöskin sitten tekee sitä niin kuin yhteistyössä meidän näköisenä. Me tiedettiin, että me tullaan saamaan siitä semmoinen tuki. Se on niin sujuvaa kaikilta osin ja ehkä niin kuin ennen kaikkea todella ammattitaitoista. Eli tämä brändistrategia on oikeastaan kaiken lähtökohta, joka kertoo sitä, että mitä me halutaan olla, mitä me halutaan tarjota meidän asiakkaille ja miten myöskin henkilökunta pystyy sen hyödyntämään omassa työssään ja myöskin sitten, jotta se näkyy sinne loppuasiakkaan suuntaan. Meillä oli tietyt ideat, meillä oli tietyt ajatukset, visiot ja näkemykset. Herea oli rakentamassa ja pukemassa näitä meidän ajatuksia sanoiksi ja myöskin rakentamassa sitä palvelukokonaisuutta ja palvelukonsepteja, niin on ollut aivan ensisijaisen äärimmäisen tärkeää. Me ei oltaisi pystytty siihen itse, meillä ei ole sitä osaamista. Mä sanon ihan niin kuin käsi sydämellä, että siitä on todellakin hyötyä sille itse bisnekselle. Se tukee sitä liiketoimintaa ja tekemistä ja antaa sille niin kuin selkeän tämmöisen suuntaviiva. On semmoinen niin kuin ikään kuin punainen lanka. Todella hyvin on toiminut ja vastannut meidän tarpeita.